Varoitus. Seuraava ohjelmaosuus saattaa sisältää voimakkaita ilmaisuja, jotka voivat olla haitallisia lapsille ja kaikille muillekin. Tämä siitä syystä, että aamun vieraamme on Pasi Viherraho pasiradio.comista. Moi Pasi. Morjes, morjes. Mikä sinun vituuttaa? No ei mua kuule varsinaisesti vituta yhtään mitään. Niin no se varmaan tuntuu siltä, jos vituttaa kaikki. Ei mua itse asiassa vituta. Siis mulla on oikein hyvä olla ja mä kerron asiat niin kuin asiat on. Sä oot aika semmoinen taskulämmin kaveri. Me ollaan nyt kuunneltu tässä viime viikolla ja tänä aamuna muutamaa kertaa tätä sun YouTube-klippiä, missä sä menetät seisahtuneen liikenteen takia osittain hermos. Joo, sanotaanko näin, että ääliöt poliisit ottaa pikkasen nappiin tuolla. Mutta sähän et tiennyt, että siellä poliisi olla möllöttää En ennen kuin sä tiennyt. pääsit siihen kohdalle. En todellakaan, en tiennyt sitä. Mutta homman nimihän oli se, että mä oon vakoillut vähän teitä etukäteen tässä perjantain. Lähetyksen satuin kuuntelemaan ja Kiitos muuten ansiokkaasta nimityksestä Kiukkuperse. Mä toivottavasti saan tällaisen lempparin tässä jatkossakin, mutta No me voidaan keksiä lisääkin, jos sä maksat. Mutta jatka toki, sä oot tehnyt vakoilua. Faktahan oli oikeasti tämä, että siinä oli Sulla on muuten, anteeksi mä keskeytän, mutta sä kuvaat itse samaa, sulla on vähän huono rajaus siinä. Sä voit vasta kuvata. Mä voin kuvata sua. Kiitos. Niin homman nimihän on katsos tämä, että tämä kyseinen jono, mikä oli tässä 100 metriä, niin niillä ressukkapoliiseilla oikeasti ne oli jotain nuoria uusia tulokkaita jostain Tampereen korkeakoulusta. Mutta nämä piti puhallusratsia sunnuntai-aamuna keskellä helvetin tietä. No missä se juuris vetää niinku karkuun tuolla tehdään, jos se sitä tehdä keskellä helvetin tietä, Pasi Viherraho? 150 metriä olisi ollut levähdysalue. Minä lähden siitä, ja mä selvitin jälkikäteen tätä asiaa ihan poliiseilta, että miten pitää puhallusratsia hoitaa. Se pitää hoitaa niin, että se haittaa mahdollisimman vähän liikennettä, ja 2 partioa mielellään, jos on tällainen laajamittainen pysäytys. Ja mähän en nähnyt sieltä ei oikeasti sitä, että Okei. Onko se mä ymmärrän, siinä oli väkinäistä ja ei näkynyt autoja ja muuta, mutta mä en ymmärrä siitä, miksi pitää ottaa tollainen mahahaava yhtäkkiä niin kuin siitä asiasta. Että mitä sitten, jos siinä joutuu vähän odottaa, niin onko se niin kuin maailman isoin asia? Ei, no siinä otettiin 15 minuuttia. Ja se tiehän kaartuu sillä tavalla, että mä näen puoli kilsaa eteenpäin. Ja jos siinä ei oikeasti ole keltaista viivaa, niin minkään valtakunnan tieliikennelakihan ei kiellä menemästä ohi varovaisuutta noudattaen. Mitäs nyt, kun tämä ei ole ihan ensimmäinen kerta, otetaan hei tässä ihan demon vuoksi, niin YouTubesta. Tässä on esimerkiksi pätkä, missä sä hyökkäät postin ovesta sisään seuraavaan malliin. Nyt tulee vittu vinkki numero 1 ihan oikeesti. Onko se paperi nyt siinä vielä jossain? Eikä kun se valtakirja. Sä hyökkäät siis postin tiskille ja tarvit jonkun allekirjoituksen todistajalta. Mutta onko tämä nyt niin, Pasi, että sä ensin lataat itselle sellaisen järjettömän kiukun, sit sä puuskutat vähän aikaa ja sen jälkeen sä katsot, että nyt on kamerassa akkua, että nyt mä annan palaa. Ei se mene silleen. Mutta homman nimi tässäkin on sellaista pientä taustahommaa. Sanonpa teille tämä postipaketti, mikä mulla oli saapunut, niin tämä oli alun perin saapunut Hollolan postiin, jossa mut tunnetaan. Ja kun se oli postipaketti, se oli itse asiassa muuten Saunalahden nettitikku, tämä ei ollut muuten maksettu mainos, se oli ihan fakta, että siellä oli sellainen, ja mä tarvitsin nettiyhteyttä, ja se oli niinku pakko saada pihalle. No näille perkeleille ei käynyt semmoinen yksinkertainen asia, että ne olisi voinut siirtää, kun ne oli itse sen siirtänyt vapaaehtoisesti tai oma-aloitteisesti väärään postiin. Niin mä esitin vaihtoehtoa, että voisitteko te niin kuin mahdollisesti siirtää tämän kyseisen lähetteen sinne, mihinkä se kuuluu. Se ei kuulemma käy, että se pitää lähettää niin kuin lähettäjälle tai palauttaa lähettäjälle. Niin kyllä siinä kohtaa alkoi kääni kyllä ihan oikeasti keittämään. Okei. No mikä tässä on sun koko agenda? Sulla on pasiradio.com. Sä haluat siis profiloitua jonkun sortin känkkärenkkänä.
Mikä tää iso ajatus nyt tässä on kaikessa? Miksi sä valitat? Jätkä kuitenkin hymyilee tossakin koko ajan. Kiukkunen. Kiukkuperseen pitää olla suu. On lottovoitto syntyä Pasi Suomeen. Jos mä olen kiukkunen, niin tää varmaan mut turvamiehet kantaa sitä hyviäkkiä helvettiin, mutta Näit sä ne turvamiesten armeijat, mitkä meillä oli tuossa ovella? Siellä on valtaisat armeijat. Kyllä. Ne on aika kännissä. Tähän aikaan yleensä, joo. Kyllä. Joo. Niin, mutta siis oothan sä nyt, ainakin julkikuvaltas, niin sanotaan sellainen veijari, että ei sun kanssa nyt jaksaisi lähteä ihan niin kuin sellaista rauhallista mönkkiviikonloppuun viettämään. Ei, no vittu, joshan te perjantaina sanoitte, että olisi kiva lähteä tepastelemaan, kattelemaan jotain lintua laiturilla. Jos te tarjoatte viinat, niin... No siinä oli tietty määrä sarkasmia, kun se lintu ei jää siihen laiturille, kun sä möyhöät siellä jumalauta siinä sun terhin kokassas. Niin paljon, että vastaranakin naapurit ottaa valitukset aseekseen. Nyt tuli syvä huokaisu. Mä just mietin, että mitähän tuohon niin pitäisi sanoa silleen, että, Myönnä. että nappula ei lipsa äkkiä pois tästä, mikä tää on Mikki Kakkonen, niin... No, oikeesti tilannehan nyt vakavasti ottaen on se, että tää koko Pasi-radiokuvio, mikä mulla tässä on. Mistä muuten noin seksikäs nimi? Pasi-radio. Mä oon Pasi. Joo, mä ymmärrän sen, mutta minkä takia sä et halunnut pikkasen laittaa sinne kiilettä ja krumeluuria? Ei ollut aikaa miettiä nimiä. Kun piti räyhätä tuolla turuilla ja toreilla. Ei. Te ootte ymmärtänyt vittu asian väärin. No vittu, kerro miten se asian aivan päin helvettiä. Selvä. Siis, tarkoitus on se että kun köyhää ihmistä potkitaan päähän. Mene töihin. Hei, tarjoa mulle duunia. No, ei mulla ole aikaa, kun mä teen itse niin paljon. Niin, ja mä en aio antaa omistani mitään. vaan kattelemassa silakoita, missä mä just olin sanomassa, Pasi, että sun tyyppiselle jätkelle löytyy aina töitä. Jokainen työnantaja suorastaan niin kirkkoon vaatii tollaista ja annuu duunia. Mä veikkaan, että sä oot jotenkin noitten joulujen jälkeen saanut hapikasta, kun sä oot niin jyrkkä ministeri esikunnalla. No. Jaha, nyt on. Nyt mä mietin parasta aikaa, että mitä teille pamauttaisi takaisinpäin, mutta teet on 2 vastaan. Hei, saat miettiä hetken aikaa, kun soitetaan yksi biisi välissä, niin vastaat kohta Metallica The God That Failed, ja sitten jatketaan Pasi Vihrahon kanssa. Radio Rock. Seuraava ohjelmaosuus saattaa sisältää voimakkaita ilmaisuja, jotka voivat olla haitallisia lapsille ja kaikille muillekin. Anna mennä, Pasi Viheraho! Sano se! Jaa. Niin, lähdetään nyt siitä vakuutusyhtiöasiasta kai liikenteeseen. Mennään vaan. Sä kävit kaverisi kanssa vakuutusyhtiössä, olit siellä 45 minuuttia. Oli tarkoitus selvennellä asiaa, joka liittyy autoihin. Ja otetaan tässä nyt huippukliimaksi nopeasti. Sä oot tämänkin saanut perkele kuvattua. Sä oot kyllä aika jässikkä. Mistä sä aina vedät tämän kameran? Onko sulla aina latauksessa? Se on aina taskus. Ihan aina. Ja sit sä otat videolle ja nyt niin... Tässä ollaan vakuutusyhtiö tiskillä, jonne tulee poliisi sisään. Siis tämähän on julkinen paikka käsittääkseni. Minä hoidan tässä vakuutusasiaa. Mulla on tässä nyt ongelmia. Siis on kesken, mutta mä oon sanonut, että mä en pysty tänne enempää. Et pysty. Eli poistetaan paikalta sitten. Eli poistetaan paikalta. Me selvitämme vakuutusasiaa, kun tää paskalappu... Turpa kiinni, hän selvittää nytten. No siinä. Poliisi on turpa kiinni. Olisi niinku asiaa hoitamaan tuossa. Vaan kokouksessa, että ei... Niin, ei pysty. No niin. No sitten herrat kun tämä asia tästä on, nyt, niin herrat pois. Hei, tässä nyt keskustellaan tulevaa maksua, että pannaanko tämä 4 erään. 4 erään. Mikä sulla nyt on? Ei jumala! Älä pistä hanttia. No en pistä, mutta mikä nyt on jutun juoni? Mikä tässä on problema? Poliisi tuli hakemaan sun kaveri ensin ja... Nyt on mielenkiintoista, mitä sä kuvaat, kun käsiraudat laitetaan, niin... Olet kameran suuhun. Ei, kun kamera meni pöydälle. Ja näin on, siis poliisi haki teidät pois vakuutusyhtiöstä. Rehelliset yrittäjät, tällä tavalla. Jos vakuutusyhtiö ei osaa selvittää asioita, niin asiakas vaatii 45 minuuttia keskusteltiin rauhallisesti siinä asioita. Ja turvan perkele ei ihan oikeasti osaa hoitaa hommia. Ne ei osaa ensinnäkään kertoa, että mikä... Siis nyt kun mulla on luottotietomerkintä. Se on aika yleistä tässä Suomessa kuitenkin, aika monella muullakin on. No niin. Vakuutusyhtiöt haluaa vuodeksi etukäteen tässä tapauksessa maksun. Ja eikö se ole ihan fine? No... Tietty takuu siitä, että äijä se on lakisääteinen maksu. Se on lakisääteinen maksu, mikä on pakko ottaa.
Mutta sinänsä ei siinä mitään ihmeellistä ole, kun se tiedetään, että näin tapahtuu. Mutta se, että jos vakuutusvirkailija sanoo, että se on vuodeksi etukäteen, ja ilmeneekin, että se onkin ollut vain 11 kuukautta, niin mun mielestä jossain mättää. Ja nyt jos nämä ei oikeasti osaa turvassa kertoa mulle, että missä mättää ja miksi mättää, ja virkailija ei näe koneeltaan yhtään mitään, niin mitä helvettiä se virkailija oikeasti siellä niin kuin tekee? Miksei ne osaa, eikö ne asiakaspalvelu enää ole missään? No mihin te jäitte jauhamaan, jos virkailija ilmoitti, että nyt tänne enempään voi auttaa? Yrittikö hän ohjata sua niin sanotusti viisaaman tykö keskustelemaan vai? Joo, se viisaampi on muuten Tampereella, en muista sen kaverin nimeä, mutta se viisaampi on Tampereella ja häntä saa helkotin vaikeasti puhelimella kiinni. Se lähetti mulle jonkun helvetillisen lapun, tiedäksä, kun nyt on kysymys tästä tämän auton vakuutuksesta, millä mä nytkin tänne autolla ajelin ja näin poispäin, niin tämän kyseisen auton vakuutuslaskusta, niin nämä nyt sitten veivas sinne 3-4 edellistä autoa ja suoritteet ja näin poispäin, mutta siitä nyt vaan sattuu siitä niiden listasta puuttumaan ihan tällaiset yksinkertaiset asiat, kun liikennevakuutuksen suuruus kaudelta tämä ja tämä, bonukset sille ja etukäteissuoritukset ja ei siinä lue jumalauta edes sitä, että mistä ajasta, minne ajalle on otettu etukäteisen maksu. Miten muuten Pasi Vihraho, sä tulit tänne autolla, niin miten sä parkkeerasit autossa? Se on, menkää kuvaamaan, se on kyllä sakkopaikalla, mutta kun ei tästä Helsingissä näköjään kunnollisia paikkojakaan edes taida löytyä. Onko siitä tulossa mahdollisesti jos lämmös? Jos sä saat sakkolapun, niin meidät mennä huutaa sille virkailijalle, joka kirjoittaa sitä. En mä antaa niiden tehdä työtään. Voin mä siitä jonkun YouTube-videon ehkä kenties tehdä, mutta Jahas, mitäs helvettiä täällä tapahtuu ja... Mutta tuleeko niin siitä lämmöt sulle, kun sä näet ihan saletisti parkkisakon ikkunassa, kun sä lähdet? Ei tuu. Okei. Okay. Mulla on ihan saman vitun tekevää, vaikka se ei ole 100 sakkolappua. Siis, hei, tilanne on tämä. Mulla on luottotietomerkintä, mulla on ulosotossa tollanen 200 000–300 000 euroa. Mä en ikinä pysty niistä selviytymään, niin ei mua tuollainen yksi parkkisakko enää voisi niinku vähempää niinku kiinnostaa. Saanko kysyä ihan, että miten sä oot päätynyt tämmöiseen? Kun sä oot mies, joka on sitä mieltä, että yhteiskunnalla, tai sanotaan, että on erinäköisiä tahoja, joilla on ongelmia, jotka tekevät väärin asioita, ja poliisit on perseestä, ja vakuutusyhtiöt huijaa, ja kaikki on perseestä, niin miten itse sit sä hoidat omaruutus tolleen, että sulla on 200 kiloa vähän niin kuin skriitalla? Kaikki juontaa tonne 80-luvulle ja nuoruuteen ja hulluuteen. Eli siis autovarkauksia ja omaisuusrikoksia ja näin poispäin. Ja, ja niistä helvetisti korvauksia. Joo. Mä pistän sen tyhmän pään piikkiin, oon mä itse aiheuttanut totta kai ton tilanteen. Mutta kun ei ulospääsytietä ole siitä. Ei minkäännäköistä järkevää ulospääsytietä. Niin. Se on tietysti, jos on sellaisen kuopan kaivannut itselleen, mistä ei pääse helposti ylös, niin se on vähän vaikeeta. Se on enemmän kuin vaikeeta. Mutta pitäisikö yhteiskunnan nyt sitten vaan niinku olla sulle silleen, että no hei Pasi, unohdetaan menneet ja aloitetaan puhtaalta pöydältä? Mä välttämättä sanoisin ihan noinkaan, mutta joku järkevä ratkaisu olisi ihan jees, että voisi edes työllistyä. Jos mä työllistyisin niin kuin normaalisti, nythän mä vaan harrastelen, siis dyykkailen roskiksesta, niin mä voin muuten suositella sullekin, sä saat helvetisti alennuksia, kun sä käyt kaupan takaa hakemassa ne sapuska. Saako niistä S-bonuksia? Ei niistä saa bonuksia, mutta nehän on kusetusta. Ne. Eikä ole. Onhan. Nyt sä osuit tuo jumalauta semmoisen mytäkkään. Hei, S-kortti ja mitä näet nyt on? S-kortti on tutkitusti tehokkain kanta-asiakaskortti. Missä on selkeätä hyötyä. Erittäin tyhmille ihmisille. Eikö. Kato mikä värinen paita. On vihreä, totta kai. S-etukortti kunnia. Faktahan on se, että faktahan on tämä, että ne hinnat ja ne bonukset on hilattu sinne hintoihin, eiks vaan? No totta helvetissä. Eihän se firma hyvältekeväisyyslafkakaan ole. Ei se kai mikään fattakaan ole. Mikä se tekee susta paremman ihmisen, kun sä käyt ostaa sit ilman etukorttia sen kuitenkin kalliimmalla? Ei, kun käy roskitsesta sit sä et saa sitä etua. Mulla kun ei ole sitä rahaa, mä saan yhteiskunnan tukia 420 €. Mä en mitenkään viittaa tähän 420 juttuun, mutta joka tapauksessa 420 livahtaa joka kuussa tilille. Siitä maksat puhelinlaskut, siitä maksat internetmaksut, siitä maksat auton
saatanan ihan aivan turhat verot. Ja polttoaine, dieselikin on nyt 1,31, mitä mä tuossa kattelin, kun mä tankkasin, kun mä tänne tulin, että vittu, kyllähän tääkin on taas ihan oikeasti sellaista rospousta. Hei, ajattelepa mitä vaikutuksia sillä on, hei, esimerkiksi sinulle, kun tipahtaa leipä pöytään. Joo, kyllä. Tai ei se tipaha, sä haet sen itse kaupasta, okei, ellei sun muijas vittu roudaa sitä jotenkin ilman, ettei sun tarvitse tehdä mitään. Mutta... Nyt on lämmöt. No niin, Pasi. Hit us! Niin. Mutta... Sivalla. Ei. Mieti, kaikki kuljetus kulkee käytännössä dieselillä. Kyllä. Ja miten se nostaa? Se nostaa kaikkien tuotteiden hintoja. Se on ihan totta. Ihan vittu kaikki nousee, Energia, kun toi niin. nousee. Prismassa leivotaan omat leivät. Joo, mutta jauhot ja sun muut kilkkeet tulee sinne, tiedäksä, rekka-autolla tai kuorma-autolla tai jollain, ja se pyörii yleisesti ottaen dieselillä. Kuule, ne on mylläri itse pikkukätösin siinä naapurimyllyssä. Hieronut kasaa. Kerro mulle se kauppa Helsingissä, niin mä lähden heti kuvaamaan, saatana, jos jossain näin tapahtuu. Hei, on toden totta niin, että kaikki asiat tässä nyt tuotellaan erinäköisillä fossiilisilla polttoaineilla paikalle ja ylös ja rakennetaan ja louhitaankin alun perin. Se on ihan totta. Ja varmasti niin kuin hinnat kallistuu, mutta nyt sä oot tavallaan sellaisen jäävuoren edessä, mihin sä tuskin saat niin kuin koloakaan itse nyt tällä marinalla. Mä saan herätettyä keskustelua. Sitä mä oon ainakin internettiin saanut aikaiseksi. Mutta haluatko nyt keskustella, että ne polttoaineet on liian kalliit? Eihän se nyt halvenna sitä. Ei se halvenna, mutta toivottavasti ihmiset rupeaa ajattelemaan näitä asioita. Minkälainen vitun kusetus täällä on? No. Hei, tää uusi bensiini ensinnäkin, jumalauta, se ei käy edes kaikkiin autoihin. Nyt on lista päivittynyt koko aika. Kukas korvaa muuten näille autoilijoille oikeasti tämän kyseisen polttoaineen aiheuttamat vauriot? Ei kukaan. Se on tiedotettu nettisivuilla, mihin ajoneuvoihin tämä polttoaine käy, jos se on kansalaisen oma virhe, jos on sitä väärää laitteeseen laittanut. Juu, ja hinta pompsahti, saatana. Totta kai, kun tämä tuli muutos kiva uusi juttu. Niin, aivan. Ja minkä takia meillä on niin ääliöt päättäjät oikeasti, että nämä nyt taas ajo tämän asian. Suomi testaa. Niin. Te olette kaikki koekanineita. Ja sinä kans. Minä en tankkaa sitä paskaa, mulla on diesel. Niin minullakin, joka on jäätynyt kotipihalle. No niin, ei onneksi olkoon. Ja polttoöljykin maksaa nykyään yli euron. Kuinka paljon sä muuten pistät polttoöljyä dieselvehkeeseen? Ihan vaan vittuillessasi. Joskus saattaa vahingossa väärällä mittarilla käydä, mutta... Onko nyt yhtään polttoöljyä tankissa? Mä en tiedä, jos poliisi tulisi tutkimaan, niin sit saataisiin hyvä video. Varmasti. Terveisiä Tullille. Tervetuloa Pasin kotiin, tiedätte varmasti osoitteen. Miten Pasi, sellainen asia mun on sanottava, kyllä sulla nyt mä oon kunnossa juttuja tässä ja katsonut näitä videoita, niin kun sä puhuit tuossa työllistymisestä, niin ihan tällaisena vinkkinä, niin olisiko se enemmän niin kuin yrittäjämiehiä? Mun on vaikea nähdä sua kenenkään alaisena. En mä välttämättä yrittäjäksi, mutta sanotaan elektroniikkahommia mä osaan jonkun verran. En paljon, mutta jonkun verran. Esimerkiksi mä sopisin oikein helvetin hienosti, tiedäksä... Asiakaspalveluun. Sen mä skippaan suoraan, sinne mä en sovellu. Helpdeskiin. Tosi hienoa. No mutta sehän olisi helppo, jos pääsis Sonerille helpdeskiin. Senhän ei tarvitse osata sanoa, että ootteko te resetoineet modeemin, onko teillä verkkojohto kiinni. Luotamuus on kaikissa firmoissa täsmälleen sama vastaus. Näin se menee. Joo. No miten sitten tommonen johonkin toimeen, missä sitten tulee... lisävirka-apupyyntönä tämmöinen pääluottamusmies. Sä voisit olla muuten pääluottamusmies helvetistä. Oisko teillä paikkaa avoinna? No itse asiassa ajat niin rajusti asiat, että me saataisiin just sun takia kaikki kenkää. Joo. Meidän pitää olla vaan ihan hiljaa. Kyllä, mutta siis sä tunnut kyllä kaverilta, mä haluan tähän loppuun nyt Pasi kysyä sulta vaan sen, että mitä sä niin tällä kaikella haluat ajaa? Sä haluat herättää keskustelua. Mä haluan jonkunnäköistä muutosta tähän toimintaan. Koska sulla on siis paita päällä, missä lukee pasiradio.com tällä hetkellä. Ja mitä mä kuulin tuossa, niin sulla on kuulemma siellä aika paljonkin kuulijoita nettiradiossa. Viime viikonloppuna oli 1100. No niin. Okei, se on aika hyvin nettiradiolla. Se on nettiradioksi ja mä oon itsekin yllättynyt kyllä siitä, että tää on saanut niin suuren suosion. Tätähän tehdään humalassa. Mitä? Juu, kyllä. Mites onko mitään radiojuontajan pestejä sinne? Täällä ei enää saa vääntää mitään humalassa. Saini joutuu lopettaa nämä hommat. Meillä ei ole varaa maksaa palkkaa. Tää on mun harrastus. No mut miten se prenkkupuoli, alkoholi? Niin anna mennä vaan. Tuu juontaa ensi perjantai. Tervetuloa. Ota juomaa silleen muillekin mukaan vähän. Eiks niin? Pitäisikö meidän Jussi... Mutta faktahan on tämä, että
kun tää nyt on saanut tällaisen jalansijan internetissä, tää Pasiradio, Noniin. löytyy muuten Googlesta, niin pasiradio.com. ihmiset saavat soittaa meille, ne voivat sanoa, miksei teillä muuten ole sellaista, että ihmiset vois niinku soittaa? Voi ne Ihmiset voi soittaa, mutta ne on soittaa täysin Niin, mutta te ette ota tupertuneet. niitä lähetykseen. Otetaan menen lähetykseenkin. Ja Näyttäkää nyt kyllä mä kuuntelijat, usein että tänne otetaan. voi soittaa. Jos Soittakaa se. Soittakaa joku, jolla on jotain asiaa. 01080121. Meillä on jumalauta Pasi tää Meillä puhelin. on aika paljon Älä sä tuu kuulijoita. tänne isolle Niin. kirkolle vittuilleen meille, että meillä ei ole linjoja. Ei sieltä kukaan soita kuitenkaan. Jätkä Siinä tulee kestää, kato, nettiradiosta hetki, tässä on- räyhäämään. Siellä pitää ensin painaa ne 1, 2 ja haluatko palvelua miksi Kato, kieleksi. puhelin soi. No niin, sieltä se alkoi soimaan. Katos ja Pasi, kuunteles. napastaa. Haloo, kuka siellä? Akseli, huomenta. Terve Akseli. Huomenta. Pasille sellainen juttu. Mä tuossa vähän mietin, kun sä niin töitä oot vailla, niin tekisit sä kaikille palveluksia ja lähtisit johonkin majakan vartijaksi? Joo, jos mä saan jäädä asua sinne majakalle, niin kyllä mielelläni. Joo. Mä tarvin hei. Ettehän voisi jonkun adressin pistää nyt pystyyn, että Pasin majakan vartijaksi. Sopii vitun hienosti. Mulla ei ole paljon vaatimuksia. Internetyhteys, että Pasiradio porskuttaa ja etelään näkyvyyttä, että mä saan sen 5-metrisen, 3-metrisen ja muutaman pienemmän lautasantennin sinne laitettua. Joo, Mitä se on se- varmaan niinku palvelus kaikille. Huoltojoukot, kun toimii kerran viikkoon, että mä saan sinne sisuviinaa ja Viljelet itse maata, Pasi. Mikä tää ongelma tässä nyt on? Sinne Suomen leveysasteella on vittu porkkanoita tähän aikaan vuodesta. Jos se on asennekysymys, onhan niinku edelliset sukupolvetkin siis viljelleet maata. Viljele teltassa. Niin, ja talvella syödään puista kaarna sitten. Pettua hyvä mies. Se oli sota-ajan, hei herkkua. No joo. Okei, Akseli, hei, kiitos soitosta. Jes, Thanks, palataan. moi moi. Otetaanko vielä toinen Otetaan, läpä? koska Jos meillä on- se voi olla positiivinenkin, kokeillaan. Radio Rock. Janne, moro. Moro Janne, Moi. mitä äijä? Ei mitään, pysty soittaa. Joo, onko sulla meillä on aamu vieras täällä Pasi, joka ei usko, että meillä on ihmisiä, jotka soittaa tänne. Katos muuten Pasi samalla vähän Joo. puhelinlinjoja. Kato. Ting, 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 Vilkkuus kaikki ja soi. hyvin. Ottakaas nyt perkele neuvottelu. Siis meillähän on myös tämmöinenkin, että me voidaan ottaa, katso sinne 5 tyyppiä No samaan otetaan aikaan. sitten. Teillä loppuu. Halo, ketä kaikkia siellä on? No niin, pistäkää. Pasi Joo. täällä, ja nyt mullahan jo, katos, te Huutakaa siellä. ette hoksannut tätä. No. Tässähän on potentiaalinen Sainion seuraaja. Kyllä, ei hoksattu. Hei, Pasi vetää nyt hakemuksen pöytään, ja se on Heikelä ja saatana Viherla-aho. Mut hei, homman nimi on se, että täällä pitäisi muuttaa vähän tot musiikkilistaa. Stock Aitken Joo. Waterman kamaksi ja Se- that's it. Joskus metsurin kulkee päällä aikaa, kun revitoi. Akseli vaan rupee vittu glory holeiksi jonnekin. Vittu Ugandaan, vittu. Okei, Akseli, sulle tuli vähän, mitä sä kommentoit Akseli, sulle tuli vähän siellä Glory Hole palautetta. Mä lopetan heti rockin kuunteluun, jos se menee sinne Sainion tilalle. Joo. Akseli voi Se on- painua helvettiin, mutta tässä on ihan potentiaalinen mies. Niin No niin, kiitos soitosta. Kiitos, Sieltähän moi, sitä tuli. juuri. Thanks, moi. Joo, pari puoltavaa ääntä äijälle, eli siellä on El Näistä- Jefe. ja El Jefe näistäkin- istuu Se siellä. majakanvartija homma voisi olla ihan jees. Sä jätit sen vittuilun kokonaan siitä pois, mikä sulle oli osoitettu. Että sut toivotettiin ulkoluodolle terve menneeksi. Ja kun mun mielestä se oli helvetin hyvä vaihtoehto. Mähän nimittäin etsin kämppää, missä mä saan... Ihan, hei, Missä on paljon kuunnelkaa merta. nyt jätkät, mä oon ihan vakavissani. No niin. Siis kämppää, missä mä saisin harrastaa. Mä muun muassa soittelen pianoa, joskaan en kovin hyvin, mutta ja tämähän on nyt ihan paska tää studio, kun täällä ei ole edes pianoa saa. Kato tuohon lasin toiselle puolelle, siellä on tuollainen Katos vähän. syntetisaattori. Pikkasen Ei kalliimpaa. tollasin leluilla tee paskaakaan. Aha, Mutta siis oikeesti siis hei, Tuo itse oma harrastusmahdollisuudet, Missä sun harrastusmahdollisuudet Hammondi estetään sillä, että joutuu asumaan jossain. Estetään. Mitä sä puhut? Estetään. Jos mä 3 aikaa yöllä haluan soittaa pianoa, niin vittu mä en saa soittaa, kun joku naapuri rotkottaa. Että No et sä kerrostalossa vois soittaa. Siellä pitää ottaa muutkin huomioon. Rakenna saatana styroksmaja tuohon johonkin puistoon ja siellä pönötät muitten. Jos mä en edes paskalla saa käydä 3 aikaa yöllä, kun se pökäleen vetäminen sieltä pöntöstä pitää semmoisen please, äänen, että... Hei, nyt päästiin mun alueelle. Sun pitää muuttaa sun ravintoas. Jos sulla on niin kova pökäle, että sä et voi käydä keskellä yöllä tummalla, Siis mitä niin sä syöt koliseeko sinne epäterveellistä. pönttöön vai Niin. mitä ihmeellistä? Niin, mä en voi sille mitään, että nämä lähikaupat tarjoaa sieltä takaosastosta vähän sellaista luonnempaa safkaa. Okei, please. Kun ei ole varaa Please. parempaan. Joo, selvä. Onko sun Jussi tähän? No ei oo. Ei mä tästä enempää, mutta
Pasi, hei, kiitos. Me ollaan venäytetty nyt aikataulut aika pitkiksi. Kiitos, että sä kävit. Sä te kuvasit voitte jotain oikeastaan videoa. lähteä kahville, mä voin jatkaa. Mä uskon. Sulla on se nettiradio siellä, sulla on hyvä siellä, niin me jatketaan täällä. Kuunnelkaa Pasin nettiradioa. Helvetisti kiitoksia teille. Pasiradio.com. Kiitti. Siitä on hyvä lähteä. Heikelä Korporaatio. Heimopäällikkö suosittelee.